No niin. No hyvä Eeli, hyvä. Voi miten sulainen se hyvä, niin hyvä. Hyvä. Ihana, niin. Niin sen ui. Hyvä tyttö, hyvä. No niin, nyt seuraava Eeli Nata tuli. Elä tuonne korvalle laita. No niin, nyt on hyvä. Nyt on oikein hyvä. Hyvä, hyvä. No on oikein hyvä. Nyt on Natan vuoro. No niin, nyt on Natan vuoro. No niin, hyvä. No niin, nyt on Natan vuoro. No niin, ota se Nata nyt. No nyt on Natan vuoro. Hyvä Nata, hyvä, hyvä. No niin, no. Hyvä. Ja miksi Nata ei ui? Ei näitä nyt keksi. Tää on liian tää on tyhjyttä. No niin. Hyvä. Hyvä Natu. Onpa syy. On hyvä. No nyt ei tarvitse enempää. Nata ei hirvittävä tykkää. No ei hirvittävä se tykkää. Se on ihan paniikissa. No paniikki vahassa. No niin. No hyvä nyt. Nyt on hyvä. No nyt on Nata ui. Hyvä. Hyvä. Nyt on hyvä ja Eeli tonne kato mitä Nata on. Hyvä Nata. No niin. No niin. Nyt on tyttöllä. Hyvä. Hyvä. No niin. Ui, Eeli. Eelillä on mennyt ihan tonne. No niin. No. No niin. No nyt on juoksuaika. Nyt on. Niin. Eli.